have a beautiful building here, which is an old theatre building, not a commercial theatre, but a theatre that was built originally for the fire service and its cultural activities. This building is now perfect for us because, in a sense, everybody who comes to Mira is a performer. We arrange activities which in general are not available anywhere else. On festival days, the independence days, the national days of different countries, we arrange parties and happenings, as it were, where people can celebrate their own home countries, and these have become very popular in the past as well. Jonkun maan edustajat tulivat talon näyttämään ihan kulttuurista kaikkea. He kertovat, mikä maa se on. He voivat näyttää elokuvaa tai videota tai jotain. Tanssia, kahvia, teetä, erilaisia maistiaisia talossa, kansanpukuja. Ja tietysti tuli aika monta suomalaista katsomaan sitä. Ja se on hyvä, se on todella mahtavaa. Basaria meillä oli ja on ja tulossa myös. Esimerkiksi kiinalainen basari. Kiinalaisia tulevat taloon, heillä on suuri ohjelma. Tai sitten nyt meillä on venäläisbasari kerran kuukaudessa. Tässä on ruokakauppa ja myös maistiaiset, vähän ohjelmaa tai sitten näyttelyä. Kansanmusiikkia. Minä luulen, että ihmiset tykkäävät tästä. It's a great place to take part, and it's a great place also to be involved. In some ways, when I come here, I feel I can really be myself. I don't have to be on show. I don't have to be a representative or anything. I am just another immigrant like everybody else. 5, 6, 7, 8 sida. 2, 3, 4 in. Ut till sidan. Och in. Till vänster maj. Framför. Kanta, kanta. 1, 2, 3, 7. Majen. Och från början. Ikväll har vi israelisk danskväll, Café Mirage, och att folk får pröva på israeliska lätta nybörjardanser. Mira-hus är ett jättebra ställe. Här är bra stämning, mångkulturellt och vi dansar gärna här. I will grant you a favor. Anything but the life of your husband. Please restore my father-in-law's kingdom and his sight. His sight and his kingdom shall be restored. Jag älskade en mycket liten flod, ett förvillat barn, likt mig, som flödde genom gräset. Jag vadade med strömmen darrande kring mina knän, och det nickade vasstrået Mirax on sellainen harrastajateatteri, jossa jokaiselle on mahdollisuus esiintyä omien kykyjensä ja taitojensa mukaan. Ja meillä on ollut intialaisia kansantaruja, meillä on ollut Oscar Wildin tuotantoa, meillä on ollut omia runoja, meillä on ollut
todella monesta eri kulttuurista ja tietenkin sitten jokainen tuo siihen oman värinsä, jokainen näyttelijä. Niin, että siinähän ei pelkästään ne aiheet ole ollut eri päin maailmaa, vaan myös itse näyttelijät on niin kuin, tässähän on, mä itse alun perin tuun sieltä Unkarista päin ja sitten siinä oli Ersa, joka on Kosovosta. Joo. Ja sitten on jotka on tullut niin kuin, Venäjältä päin. Afrikasta. Röda av världens glödande kött. Över vardagsbröd. Se, mikä ei välttämättä siinä esityksessä sitten näy, se taustatyö, kun harjoitellaan ja muuta, niin siinä varsinkin monesti tulee se kysymys esiin, että okei, millä kielellä edes kommunikoidaan, että miten pidetään ne harjoitukset. Joo. Mutta kyllä se aina sitten ilmeisesti löytyy. Että Miraksi se on kaulakuoro. Ja kaulakuorolla on monta jalokiveä. Me luulemme, että meidän nuoriso on jalokiveä ja me haluamme tehdä kaikkea, että he ovat tyytyväisiä. Ja se ei ole mitään rajaa. Siis he eivät tunne mitään rajoja tässä. Että he ovat erilaisia, että he ovat edustajia eri kulttuureista. He eivät tiedä sitä enää. Det kan jag säga att det där, vi börjar som första inom Mira prata om mångkulturell verksamhet. För det första så har det att göra med det att den plats där man befinner sig. Och sen ska vi säga sådana här lösa band som uppstår mellan olika etniska grupper. Att arbeta för en gemensam sak. Men också det att man tar i betraktande och beaktar olikheterna mellan grupperna. Tärkein on, että meillä on tässä sekä suomalaisia että maahanmuuttajia toiminta. Ja me halusimme, että täällä meillä on niin kuin integrointi. Kulttuuri on erittäin tärkeä. Ja minä luulen, että se on juuri se tie sydämelle, Suomen sydämelle. Ei kaikki haluavat kokoontua saman katon alla samanaikaisesti. Valitettavasti niin. Jos esimerkiksi yhdessä maassa on sota, ihmiset eivät halua näitä toisensa, siis vihollisia, niin he sanovat. Mutta vähitellen se tapahtuu. Nyt esimerkiksi minulla on yksi tuttu. Ja se tuttu nainen on Tšetšeniasta ja minä olen venäläinen. Ja meillä on erittäin hyvät ystävälliset suhteet. Ja minä luulen, että Mira auttaa. Tällä tavalla vähitellen, askel askeleelta.